että Tikkinen me tiedetään, että Tikkinen nyt karkaa vähän. muuten Basilisen kiinni tuon lehtaan, eli hän tulee poimimaan sitä. Sitten on siinä tietenkin Ei oo mikään hidas kaveri tuolla radalla. Se oli Tikkiseltä niin raju tuo yksi kierros tuohon väliin. Tyylikästä ja hyvällä vauhdilla siellä tulee lähelle ja tulee sieltä ulkoa. Pääseekö ulkoa heittämään ohi? Kyllä pääsee. Tekee kyllä aikamoisen tempun tuohon loppuun. Vielä tulee niin hyvällä kyydillä. Onnistuu aivan nappiin nuo kaksi viimeistä mutkaa sieltä. Liikkeelle ja Aikamoista taistelua siinä. kyllä tultiin rinta rinnan ja vähän alettiin jo reunasta painaa pakkaa kiinni ja Tikkinen muuten vetää sieltä aika hurjasti sieltä. Otti sit ohituksen. Ainakin ne noin haluaa lähteä. joo, sai hyvän vauhdin ton. Sieltä Tikkinen tulee ja ottaa siitä ykköspaikan. Tikkinen hakee nyt lähtee Tikkinen sitten ulkoa tässä kun tullaan pääsuora. Mitä siinä tapahtuu? Nyt on aivan rintarinnan tuonne ensimmäisen kanssa. Tikkinen pystyy nousemaan, tekee puoli kierrosta se kestää, mutta ohi meni. Tikkinen jää lähtöruutuun. Tikkinen jää viivalle. Tää ratkaisee nyt sitten pronssi.